Tervehdys. Nyt kun eduskuntaistunto taukoilee, niin tultiin tähän vähän rauhallisimmille vesille tai maisemiin. Eihän eduskunta tietenkään lomaile, sillä kuten hyvin tiedämme, kansanedustajat pörräävät täyttä häkää jo eduskuntaryhmien kesäkokouksissa ympäri maata. Kun Helsingin kaupunki palkanmaksukiireiltään joutaa, niin se voisi tietysti laatia jonkun suunnitelman tähän Töölönlahdelle, kun näyttää jotenkin siltä, että jo viime vuosituhannen loppupuolella käynnistetty osin kansainvälinenkin suunnittelukilpailu on johtanut siihen, että näin 2022 vuoteen mennessä Töölönlahden perukka on varustettu eräänlaiseksi lintujen varalaskupaikaksi. No joo, sitten isompiin asioihin. Yhdysvaltain presidentti Joe Biden allekirjoitti Suomen ja Ruotsin NATO-asiakirjat ja totesi siinä tilaisuudessa samalla, että kun Venäjän presidentti Vladimir Putin toivoi NATOn suomettua, niin lopputulos olikin Suomen natottuminen. Varmemmaksi vakuudeksi Biden lähetti Suomeen maihin nousualus USS Kearsargen, jota aika monet kävivät jo viime viikonloppuna Helsingissä ihailemassa, ja nyt se alus taitaa pyöriä jossakin Hangon vesillä. Kuinka moni muuten tietää, monesko USS Kearsarge tämä on? No viides. Että se ensimmäinen USS Kearsarge oli Yhdysvaltain sisällissodassa pohjoisvaltioiden joukkojen sluuppi. Ja nimensä Kearsarge on saanut saman nimisestä vuoresta New Hampshireissa. Bensan hinta on kaikkien hämmästykseksi painumassa alle 2 euroa, ja taitaa diesel jo jossain päin Suomea alle 2 ollakin litralta. Eiköhän jonkun olisi syytä jo erota tämmössä kurimuksessa. No, sähköhinta taas sahaa melko erikoiseen malliin 0-100. Kiihtymysvauhtia riittää. Ajatelkaapas, jos miten jännittäväksi elämä menisikään, jos esimerkiksi asuntolainojen korkoja säätelevä vuoden Euribor pomppisi samaan tapaan kuin sähkön hintapörssi. Se olisi aika jännittävää elämää, kun pitäisi aina edellisenä päivänä koron määräytymispäivää jännittää, että onko se seuraavan vuoden se korko 0 vai kenties 99%. Yleisurheilun maailmanmestaruuskisat menivät ilman suomalaismitaleja, mutta ei hätää. Maanantaina alkavat jo Euroopan mestaruuskisat, ja jos niistä ei mitaleja tule, niin sitten syyskuun alussa on Suomi-Ruotsi-maaottelu, ja sieltä nyt ainakin pitäisi suomalaisille tulla sijoituksia 3 parhaan joukossa. Kalevan kisat antoivat tästä jo hyvää osviittaa, nimittäin siellä suomalaiset pärjäsivät jo oikeinkin hyvin. Helsingin Sanomat huolehtii siitä, että Turkuun ei pääse junalla, mikä on kummallista, koska Tampereen ja Turun välinen junaliikenne toimii koko ajan oikein mainiosti, mutta Helsingistä päin siis junat pysähtyvät ensi viikosta alkaen Kupittaalle. Ja ehkä tässä Helsingin Sanomien huoli johtuukin siitä, että tuli samalla paljastettua suuri salaisuus, nimittäin se, että aika usein helsinkiläisten Turun matkojen tarkoitus ja päämäärä on nimenomaan Kupittaa. Ensi yönä on sitten perseidien yö, joten ei muuta kuin katse ja ehkä myös kameratkin kohti Perseusta ja perseidit olalle.